uskon, että Kärpät on eräänlainen symboli sille, että Pohjois-Suomessa voidaan pärjätä ja Kärpät on varmaan tämmöinen yhdistävä tekijä pohjoissuomalaisille ihmisille, kannattajille ja ehkä myös yrityksille. Eli se on tämmöinen symboli siihen, että voidaan menestyä ja kun yhdessä puhalletaan yhteen hiileen, niin pystymme jopa eteläseurojakin voittamaan. Oulun Kärpät on jääkiekkoilun menestystarina. 7 vuotta sitten seura ajautui selvitystilaan, mutta kakkosdivisioonasta on noustu nopealla tahdilla valtakunnan huipulle. Vuosituhannen ensimmäisellä liigakaudella seuran liikevaihto oli runsaat 25 miljoonaa markkaa. Tällä hetkellä Oulussa vallitsee todellinen kiekkobuumi. Meillähän on varsin menestykäs ja ansiokas junioritoiminta, jonka ansiosta muun muassa seura palkittiin merkittävällä Jääkiekkoliiton palkinnolla viime keväänä. Ja sitten toinen puolihan tästä on sitten tämä niin sanottu edustusurheilu, eli business, niin kuin nykyään hienosti sanotaan, elämysten tuottaminen. Eli tämä liigaseura, liigajoukkue, osakeyhtiö, joka sitten tavallaan niin kuin on se lippulaiva, jonka ympärillä tätä muutakin toimintaa pyöritetään. Ja se on sitten se näyttävin osuus tästä toiminnasta ja miksei myöskin ehkä tällä hetkellä merkittävinkin osa. No, Kärpät on huipulla, että Kärpät on viime vuosina osoittanut toiminnallisesti kaikilla tasoilla, että joukkue kuuluu aivan terävimpään tasoon Suomessa ja viimevuotinen 4. sija osoitti, että urheilullisesti myös ollaan noustu takaisin sinne, minne Oulu kuuluu. Kyllähän tämä on hurja juttu, että harjoituspeleissä on 5000 katsojaa. Että se kertoo niin kuin siitä, että missä Oulu menee Suomessa. Mikä on sinun mielestäsi Oulun Kärppien merkitys tälle kaupungille? No, varmasti identiteetiltään erittäin merkittävä juttu. Että tietysti Oulussa on monta muutakin menestystarinaa, mutta Kärpät on yksi menestystarina. Ja siinä on mukava ihmisten olla niin kuin mukana. Ja tietyllä tavalla samaistua siihen menestystarinaan ja sillä tavalla mä uskon, että koko tämä yhteiskunta saa Kärpistä tietynlaista voimaa. No, ehkä parhaiten sen huomasi silloin, kun se nousu tuli. Silloin sen oikeastaan tajusi, että kuinka kauan täällä sitä oli odotettu ja kuinka iso asia se sitten oli täällä niin kuin näille pohjoisen ihmisille. Ja kyllähän se niin kuin, siinä on selkeä ero, mitä niin kuin pääkaupunkiseudulla just tämmöisessä päivittäisessä toiminnassa, että ihmiset tulee paljon kyselemään kiekkokuulumisia ja kärppäkuulumisia, että kyllä niin kuin Helsingissä ainakin henkkohtaisesti niin sain suht koht rauhassa niin kuin kulkea. Mutta ei siinä, että täällä niin kuin, kuitenkin se on niin kuin melko hyvän tahtosta ja niin kuin semmoista uteliaisuutta sitten, kun ihmiset tulee niin kuin ja halu tietää, että missä niin kuin joukkue menee ja näin poispäin. Millä tavalla kärppäjoukkueeseen ja teihin pelaajiin suhtaudutaan, kun kuljette muilla liigapaikkakunnilla? No, kyllä meillä niin kuin on varmaan aika, me ollaan semmoinen kiinnostava oltu tietysti muutama vuosi aikaisemmin tuossa, kun oltiin divisioonassa, niin voitettiin paljon pelejä ja varmaan sitäkin kautta sitten ihmiset niin kuin ympäri Suomen niin kuin kiinnostui tästä joukkueesta ja sitten tietysti nyt kun liigassa pelasi viime kaudella ja huomasi sen, että kuinka paljon niin kuin täältä pohjoisesta muuttaneita ihmisiä on sitten ympäri Etelä-Suomea, niin kyllä mun mielestä niin meillä oli viime kaudella erittäin hyvä vastaanotto varmaan niin kuin joka liigapaikkakunnalla. Oulu on siinä mielessä mielenkiintoinen paikka, koska innostus on varmaan kovin, mitä missään muualla Suomessa. Ja tietysti tämähän liikuttaa aika laillakin puolen Suomen ihmisiä, eli kun ajatellaan maata pinta-alan perusteella, niin koko Pohjois-Suomihan on
Kärppien takana ja missä tahansa täällä liikkuu täällä pohjoisen alueella, niin aina vaan Kärpistä puhutaan. Ja tietysti tämä kaupungin fanit täällä, omat fanit, mikä on varmasti Suomen parhaat ja samoin tunnelma hallissa, niin sitä ei oikein koe muualla. Kyllä täytyy sanoa, että organisaatio oli jo siihen aikaan, kun Kärpät pelasi Divarissa, niin oli jo SM-liiga, hyvää SM-liigatasoa. Ja totta kai seuran talousasiat ja organisaatio sinänsä, sehän on huippua Suomessa, mutta toki aina pitää muistaa sekin, että aina kun verrataan itseemme niihin, jotka on parhaita joka tasolla, eli me valmentajat omaa tekemistä ja pelaajat ja seuraorganisaatio, niin ainahan on jotakin, mitä me jokainen voidaan tehdä paremmin. Oulun Kärpät on sekä emäseura että vuoden toiminut osakeyhtiö, niin voidaan sanoa, että talous on vakaa ja asiat on sillä lailla taloudellisesti kunnossa. Oulun Kärppien talous on kunnossa ja urheilullinen puoli on myöskin kunnossa. Viime kaudella debyyttivuonna SM-liigan neljäs. Joko rajat on urheilullisesti ja taloudellisesti saavutettu? Tällä hetkellä meillä on tämä 74 muistaakseni rakennettu vanha Raksila halli, kylmä halli, ja tässä tietysti rajat tulee vastaan, eli kyllähän tämä on aika lailla loppuun myyty ollut jo näissä harjoitusotteluissakin ja varsinkin sarjaotteluissa, ja kun Kärpillekin tulee valtavasti maakunnasta kaukaakin katsojia, pohjoisessa nämä rajat on semmoisia, että matkat on paljon lyhyempiä, vaikka ne kartalla näyttää pitemmiltä kuin Etelä-Suomessa, eli kyllä ihmiset varmaan paljon enemmänkin tänne tulisi, jos meillä olisi isompi halli. Ja tällä hetkellä tämä on meille tämä ehkä jatkossa, mikä tuo rajoja vastaan, mutta tässäkin on edetty. Eli toivottavasti tämä Oulu Areena-hanke Raksila osalta tulee toteutua ja jonkunlainen ratkaisu siihen. Minun mielestä tämmöllä buumilla on erittäin tärkeä merkitys meille pohjoissuomalaisille, koska hyvin pitkälle 80-luvullakin vielä ajateltiin, että Oulukin on tämmöistä kehitysaluetta ja se sisälsi hyvin paljon tämmöisiä negatiivisia piirteitä. Ja meille oululaisille ja Oulun seutulaisille ja ehkä laajemmin pohjoissuomalaisille tärkeää, että me saamme menestystä paitsi high-tech-teollisuudesta, niin myöskin urheilusaralla. Eli tämä nostaa meidän terveellä tavalla meidän itsetuntoa ja tunnemme, että olemme tasavertaisia sitten muiden suomalaisten kanssa. Onko tässä Oulussa kiekkokuumessa jotain negatiivisia piirteitä? Tietenkin kaikessahan on jonkunasteisia ylilyöntejä, mutta en minä oikeastaan näkisi, että tässä mitään semmoista erityisesti mainittavaa negatiivista asiaa. Kyllä minä katson, että tämä on pääsääntöisesti erittäin positiivinen ja myöskin tärkeä asia. No, Kärpät on hyvä esimerkki siitä, että täällä Pohjois-Suomessakin voidaan menestyä ja yritykset, jotka ovat tässä mukana, niin ovat saaneet valtakunnallista näkyvyyttä ja ovat myös mukana siinä näyttämässä, että täällä Pohjois-Suomessa ollaan erittäin yrittäjähenkisiä ja sitkeitä ja täällä osaamisen taso on korkea. Oulun Kärpät on tänä päivänä todellinen pohjoisen menestystarina. Kuka tai ketkä ihmiset ovat tämän seuran menestyksen takana vai onko se tämmöinen laajempi ilmiö? Menestyminen tämmöisessä joukkuelajissa varmasti ja niin kuin yrityselämässäkin, niin se on yhteistyön tulos. Varmasti Arponen on tehnyt pitkän työsaran. Junnon merkitys on ollut kyllä merkittävä. Hän on toiminnan mies. Varmasti Tamminen toi osaamisen lisäksi tämmöistä tunnettuutta. Ja Heikkilä sitten pitää niin kuin jalat maassa ja pitää realiteetit esillä, mutta kyllä tukijoiden ja kannattajien merkitys on erittäin tärkeä myös tässä menestymisessä. Viime vuosina on puhuttu paljon Euroopan liigasta, eurooppalaisesta ammattilaisliigasta.
onko Kärppien ajatukset jo Euroopassa? Tietysti tällä hetkellä, mihin meidän pitää keskittyä, on tehdä SM-liigaa, mutta tulevana mahdollisuutena näemme myös, että vuosikymmenet vaihtuu, niin Oulu voisi olla Pohjois-Suomi yksi, joka myös pelaa Eurooppa-liigaa, mutta täytyy muistaa, että olemme vasta yhden vuoden pelanneet nyt SM-liigaa, eli kyllä meillä matkaa siinä vielä on, mutta ainahan pitää olla tämmöisiä hahmoja tuolla edessäpäin. Ja mihin tarpeeseen Kärppien Fan Club syntyi? No se syntyi siihen tarpeeseen, että täällä on menestyvä jääkiekkojoukkue ja sillä on paljon kannattajia. Millaiset ovat klubin kannattajamäärät, jäsenmäärät tänä päivänä? Tällä hetkellä voidaan puhua noin 300 jäsenistä. Jäsenmäärä toivottavasti kasvaa koko ajan. Kun liigapaikka saavutettiin, niin enemmän tullut kiinnostuneita ihmisiä ja niin poispäin. Millaista kaikenlaista toimintaa Fan Clubi järjestää? Fan Club järjestää viikoittain salibändivuorot tuolla urheiluhallilla. Sitten voidaan tällä hetkellä puhua siitä, että on saatu järjestettyä myös jäävuoro kyseistä hallista, missä nyt ollaan Raksilan jäähallilta. Sitten tämmöisen oheistapahtumien muassa fanimatkat, jotka on saanut suuren suosion. Ja niin sitten vielä voidaan sanoa, että fanimatkat ja mitä muuta. Ravintolaillat, joo. Aivan, ne on semmoisen yhteisen illanpitotapahtumien ja niissä saadaan uusia jäseniä. Kaikenlaista hauskaa. Niin. Te kierrätte luonnollisesti tuolla Etelä-Suomessa näillä fanimatkoilla ja tapaatte myös muiden SM-liigaseurojen kannattajia. Miten teidän keskinäinen yhteistyö toimii vai onko se pelkkää sota? Erittäin hyvin. Esimerkiksi Jokereiden Pavelle voisi lähteä terveesti. Siinä on tosi mukava sälli, että kaikkien kanssa on tullut toimeen tosi hyvin. Oulasta on odottu hyvin vastaan liigapaikkakunnalla. Ei ollut mitään ongelmia. Tosi mukava tulla nähdä uusia ihmisiä ympäri Suomea. Onko ollut mitään ongelmia esimerkiksi väkivallan suhteen tai tämmöisiä tuolla teidän reissuilla? No ei niitä ole ollut. Että ihan rauhassa on saatu olla ja toivon mukaan vastaisuudessakin. Ja meidän puolesta voidaan varmaan kyllä luvata myös, että vierasjoukkueen kannalta, että saa täällä olla ihan rauhassa. Että hyvässä hengessä mennään. Tämä on reilu peli. Vuosi toisensa jälkeen Oulun Kärpät suoltaa lahjakkaita nuoria kiekkoilijoita ihan tänne kansallisen huipputasolle. Mikä on tämä juniorimyllyn salaisuus? Mihin se perustuu? No sanotaanko näin, että ehkä yksi semmoinen juttu voi olla täällä pohjoisessa on se, että ihmiset on niin kuin aidosti kiinnostuneita pelaamisesta. Taikka jo lapsena ruvetaan lähteä tämmöiseen spontaani urheiluun mukaan. Eli se on niin kuin varmastikin ehkä nämä olosuhteet saattaa olla yksi semmoinen, että meillä on luonnon jäätä ja meillä on täällä kunnon talvi, että se on niin kuin lapsille helpompi lähteä harrastamaan jääkiekkoa. Ja sitten tietysti nyt kun täällä on parantunut nämä jääolosuhteet, pystytään tarjoamaan junioreille hyvät olosuhteet harjoitteluun. Meillä on aivan loistava juniorivalmennus täällä näin. Ja kumminkin tänä päivänäkin meillä on esimerkiksi A-junioreissa kaksi päätoimista valmentajaa ja sitten meillä on päätoiminen junioripäällikkö, jotka huolehtii aika pitkälle sitten juniorivalmennuksen linjauksista. Oulusta on lähtenyt vuosien varrella kovia kavereita NHL ja myöskin menestyneet siellä. Kuka on seuraava oulainen supertähti NHL:ssä? Joo. Uskon, että se löytyy kuitenkin tuolta 80-luvulta syntyneistä ja olisiko siellä uusi Reijo Ruotsalainen syntymässä, eli Joni Pitkänen, että häneen voisi niin kuin kovimmat kertoimet asettaa. Näetkö NHL uhkakuvana Kärppien nuorille lahjakkaille pelaajille? Mä en näe sitä uhkakuvana.
tällä hetkellä. Eli saamme varautua Kärpissä siihen ja toivottavasti meiltä lähtee pelaajia jatkossakin maailman kovimpaa rahasarjaa. Se osoittaa silloin, että me ollaan onnistuttu tekemään hyvää työtä ja uskon, että näin tulee käymäänkin. Ja siihen tietysti pitää varautua. Ja siinä mielessä tietysti hyvä on nyt, että tämä raja, eli tämä heinäkuun puoliväli on ollut liian myöhäinen SM-liigajoukkueelle. Tämä oli viimeisen kerran toivottavasti näin myöhäinen ja nythän se aikaistuu toukokuulle. Ja NHL-joukkueet joutuvat tekemään ratkaisun keväällä, ketä lähtee ja sen jälkeen seurat tietävät ja pystyvät toimimaan. Mutta kyllä meidän on varauduttava siihen, että pelaajia varmasti tulee Kärpistä lähteä. Nyt lähti viime vuoden joukkueesta yksi pelaaja NHL. Oulun Kärpissä on tällä hetkellä raju draivi päällä. Näetkö mitään uhkakuvia? No aina on olemassa uhkakuvia. Ei sellaista tilannetta elämässä olekaan, koska aina kun muutostilanteessa ollaan ja eteenpäin mennään, niin syntyy tilanteita, joissa kaikkia riskejä ei varmasti pystytä täysin eliminoimaan. Ja voisi sanoa, että tietysti talouden käänne, joka nyt on selvästi havaittavissa, niin ei voi olla vaikuttamatta myöskin sitten Kärppien talouteen, koska me elämme siinä yhteisössä, joka tätä yhteiskuntaa muutenkin pyörittää. Ja jos ei sillä mene hyvin, niin ei mene Oulun Kärpilläkään hyvin. Mutta toivottavasti se jää lyhytaikaiseksi ja mahdollisimman matalaksi se monttu, mitä tässä nyt talouselämälle on povattu ja sitä kautta selvittäisiin. Ehkä yhdestä uhkakuvasta, joka nyt ei ole pelkästään Oulun Kärppien ongelma, mutta kuitenkin niin meidän on se tiedostettava. Urheilullisesti me tietysti voimme tehdä vääriä ratkaisuja siinä mielessä, että me emme saa joukkuetta toimimaan sillä tavalla, kun olemme halunneet. Ja se sitten kaikottaa katsojat ja tämä kierre sitten, tämä negatiivinen kierre lähtee liikkeelle, niin ei sekään mikään pois suljettu vaihtoehto ole. Näiden asioiden kanssa pitää niin kuin pyrkiä elämään päivittäin ja varautumaan niihin mahdollisimman hyvin, ettei nämä uhkakuvat sitten toteutuisi, vaan voitaisiin ne uhkakuvat paremminkin kääntää sitten mahdollisuuksiksi. Minusta Kärppien tulevaisuus näyttää poikkeuksellisen hyvältä. Ja syitä siihen positiiviseen fiilikseen on, että Kärppä liigajoukkue myöskin rahoittaa junioritoimintaa, eli osa tästä liiketoiminnan voitosta menee suoraan junioritoimintaan ja eri ikäluokkiin myöskin. Eli meistä on tavattoman tärkeää se, että huippu-urheilun ohella myöskin huolehditaan siitä, että nuoriso saa riittävästi tasokkaita valmentajia, hyvät harjoitteluolosuhteet. Ja sitten myöskin meillä on hyvin tärkeää, että ne juniorit, jotka aloittaa jääkiekkoilua jopa 10 vuoden iässä tai jopa nuorempinakin, niin he näkevät, että heillä on Kärpissä mahdollisuus edetä jopa NHL-pelaajaksi asti. Eli tämmöinen putki, mikä pystytään tarjoamaan yhdessä seurassa, se on tavattoman tärkeä ja motivoiva näille nuorille. Millainen viritys tuolla Kärppäjoukkueen sisällä nyt on, kun aloitetaan toinen liigakausi? No kyllä. Se, että tässä vaiheessa tietysti ollaan nyt vasta niin kuin valmistautumassa tuohon liigakauteen ja harjoituspelejä rupeaa tulemaan tässä pikkuhiljaa matkan varrella, niin sitten tietysti niistä vähän näkee, että mikä se on se meidän taso ja mihinkä suuntaan ollaan menossa, mutta tällä hetkellä niin kuin ollaan kyllä hyvin innolla niin kuin lähdössä tuohon toiseen kauteen, että jokainen tietää sen, että se ei välttämättä semmoista riemukulkua ole, mitä toi ensimmäinen tai edellinen vuosi oli, mutta ei me niin kuin ollenkaan olla siltä pohjalta liikenteessä, että niin kuin pelit huonommin menisi kuin viime kaudella.
No tietysti itse sitä ajattelee tältä urheilullisesta pohjalta ja mehän ollaan niin kuin pyritään luomaan sellaista jatkuvuutta tähän meidän tekemiseen ja sen takia meidän esimerkiksi meidän pelaajarinki on laaja, että meillä on 30 pelaajaa, joista 26 on oululaista tai omaa kasvattia ja se on niin kuin se tulevaisuus, mitä mä ajattelen, eli meillä on maajoukkueellinen neljässä ikäluokassa, tai yksi joukkueellinen, sanotaanko näin, maajoukkuepelaajia neljässä ikäluokassa, 82 ja nuoremmat, niin kyllä siinä on aika pala purtavaksi. Se on semmoinen ehkä positiivinen ongelma meillä. No meillä on tarkoitus kasvattaa tätä joukkuetta. Tämä vuoden joukkuekaan ei ole rakennettu pelkästään tätä vuotta ja tätä kautta varten. Eli kyllä meillä on tarkoitus tämä vielä enemmän tehdä omavaraiseksi ja rakentaa hyvälle omalle juniorituotannolle pohjoissuomalaiselle joukkueelle tämmöinen runko, joka tulee ja ottaa mitallin. Ja ehkä tällä vuosikymmenellä uskon, että Oulussa nähdään myös se, että Pohjois-Suomi Oulu voittaa Suomen mestaruuden. Satsataan junioreihin ja tällä tavalla niin pystytään säilyttämään meidän tasoa ja noustaan edelleen Suomen kärkiseuroihin. Ja rakentamalla mahdollisesti uusi halli tai sitten korjataan entinen, niin luodaan semmoinen perustava ilmapiiri, jossa on kaikkien mukava tulla ja oheispalveluita parannetaan, niin sitä mä katson, yleisömäärät kasvaa edelleen. Tuote on valmis. Viime vuonna Kärpät oli nousijajoukkue ja heti neljäs sija. Miten edetään tästä sitten vuosi ja vuosia eteenpäin? No sehän on aina selvä, että toinen kausi tulee olemaan se vaikeampi, mutta kyllä siitä lähetetään sitä neljättä sijaa lähdetään kirkastamaan. Ja kaikkein niin tämmöinen suuri haave olisi se, saada se niin sanottu poika tänne Ouluun. Thank you.